Minkä takia yritykset nykyään rakentaa laatujärjestelmän? Se on oman toiminnan kehittäminen ja siitä saatava hyöty. Toiset vie sen sitten myös sertifiointiin asti, jolle se sertifikaatti on sitten se plussa, jolla sä sitten pystyt vakuuttamaan asiakkaankin, että ne asiat on huomioitu sun järjestelmässä. Nykyään ohjeistuksesta pyritään tekemään mahdollisimman kevyt. Sellainen, että se palvelee sun toimintaa, jossa on kuvattu sun toiminnan oleelliset asiat. Ja ne standardista tulevat vaatimukset on vaan lisänä siinä. Jos mietitään tällä insinöörimäisesti, että ohjeistuksesta saatava hyöty kuvataan vaikka tällä pystyakselilla ja ohjeistuksen määrä kuvataan vaaka-akselilla, niin kun me lähdetään laatiin ohjeistusta, niin me aletaan saamaan siitä heti hyötyä. Sen jälkeen kaikki henkilöt tietää, miten toimitaan, mitkä on niitä oleellisia asioita meidän toiminnassa. Ja tätä hyötyä saadaan, kun kuvataan sitä omaa toimintaa. Sitten jossain vaiheessa, jos yliohjeistetaan, niin tämä kääntyykin vastaisesti. Eli me ei saada enää hyötyä, vaan tämä järjestelmä kääntyy itseään vastaan. Eli henkilöstö alkaa kokeen, että no joo, tämä on tätä ohjeistusta ja tämä ei meitä palvele. 80% ohjeistuksesta tulee siitä yrityksen omasta toiminnasta ja sen järkevästä kuvaamisesta. Vaan 20% tulee sitten siitä, että mitä standardissa on vaatimuksia. Ja tämä korostaa sitä, että kuvaa se oma toimintatapa. Ja tämä on meidän lähestyminen, kun me toimitaan uusien asiakkaiden kanssa. Lähdetään siitä liikkeelle, mikä business, mitä siellä on oleellista, miten se on järkevä kuvata. Ja vasta sen jälkeen huomioidaan näitä standardivaatimukset.